Moro! Ja nyt olisi aika sanoa elokuun suosikin. The Vori were like a contagious disease. There's no cure once they've touched you. David Cronenbergin ohjaama elokuva vuodelta 2007. Elokuva sijoittuu Lontooseen ja kertoo kaksi toisiinsa nivoutuvaa tarinaa. Toinen näistä kertoo hoitajasta, joka saa hoidettavakseen vastasyntyneen lapsen, jonka äiti kuoli synnytyksen yhteydessä. Ja toinen näistä sijoittuu alamaailmaan Venäjän mafian pariin. Eastern Promises on todella erilainen rikoselokuva, sillä ensinnäkin se kertoo Venäjän mafiasta, ja Venäjän mafiasta ei kauheasti ole muita elokuvia tehty, joten tää on todella mukavasti vaihtelua. Mikään mukava elokuva tää ei oo, koska tää on yksi raaimmista, brutaaleimmista ja synkimmistä rikoselokuvista koskaan. Käsikirjoitus on todella hyvin hallittu, ja vaikka loppupuolella tulee ehkä pikkusia kömmähdyksiä kerronnan kannalta, ei se mun mielestä tee tästä elokuvasta millään tavalla sen huonompaa, vaan tämä on todella vahva ja juuri erilainen rikoselokuva. Viggo Mortensen venäläisen mafian jäsenenä tekee yhden parhaimmista roolisuorituksistaan, ehkä jopa koko uransa parhaan. Naomi Watts on taas kerran tällaisessa thrillerissä mukana ja no, vetää roolinsa erittäin hyvin kuten aina. Kaikki muutkin tekevät todella hyvät suoritukset ja kaikki rullaa hyvin eteenpäin. It don't take much strength to pull a trigger, but try and get up every morning, day after day, and work for a living. Let's see him try that. Then we'll see who's the real tough guy. The working man is the tough guy. Your father's the tough guy. Robert De Niron ohjaama elokuva vuodelta 1993. Elokuva sijoittuu nimensä mukaisesti Bronxiin ja kertoo tarinan Amerikan italialaisen bussikuskin, tämän pojan ja paikallisen mafian väliltä. Bronx Tale oli Robert De Niron esiohjaus. Ja täytyy kyllä sanoa, että sen lisäksi, että äijä on maailman paras näyttelijä, on hän myös mun mielestä erinomainen ohjaaja. Tässä näkyy hänen kykynsä ja selvästi huomas, että Martin Scorsese on auttanut De Niroa aika paljon luomaan just tietynlaista kerrontaa, koska tää oli todella samantyyppinen kuin Scorsesen mafialeffat esimerkiksi. Kerronta on todella sujuvaa ja tää on todella tiivis, monipuolinen paketti, jossa on välillä todella hauska ja mukava tunnelma ja välillä tää on taas aika koskettavakin elokuva. Tän elokuvan parasta antia on ehdottomasti tämän bussikuskin ja tämän paikallisen mafiapomon välinen suhde ja se, kuinka he molemmat yrittävät saada tämän pojan itselleen. Ja tämä poika tietenkin kuuluu bussikuskille, koska se on oikeasti hänen isänsä, mutta mafiapomo yrittää saada periaatteessa vallalla tämän pojan itselleen. Eli tässä on todella vahva isäpoika-asetelma, joka yritetään murtaa pitkin elokuvaa. Sen lisäksi, että De Niro on ohjaaja, onhan myös oikeastaan pääosassa, sillä hän näyttelee tätä bussikuskia ja tekee erittäin hyvän roolisuorituksen ja on todella mielenkiintoista ja erilaista nähdä tämä äijä hyviksen roolissa. Hän ei ole millään tavalla lavealla polulla, vaan tekee rehellisesti työtä ja haluaa painottaa sen lisäksi vielä pitkin elokuvaa sitä, että kunnon mies on se, kuka ansaitsee elantonsa rehellisesti. Ja kaikkein surullisinta on haaskattu lahjakkuus. Jess Palmenteri käsikirjoitti tämän elokuvan oman näytelmänsä pohjalta ja sen lisäksi vielä näyttelee tässä tätä mafiapomoa. Ja hän vetää erittäin hyvän roolisuorituksen ja välillä tätä hahmoa vihaa ja välillä suorastaan rakastaa. Ja sitten on vielä Lillo Brancato poikana, joka vaihtelee vähän omaa puoltansa oman isänsä ja mafian välillä. No boundary, the human endeavor. However bad life may seem, while there is life, there is hope. James Marshin ohjaama elokuva vuodelta 2014. Elokuva kertoo ehkä koko maailman kuuluisimmasta kosmofyysikosta, Stephen Hawkingista ja tämän elämästä, vetreästä nuoresta miehestä mieheen, joka ei pysty puhumaan eikä juuri liikkumaan.
tämä elokuva on eniten elämänkerrallinen draama-elokuva, vaikka tässä käsitellään myös lisäksi näitä hänen tieteellisiä pohdiskelevia ajatuksiaan. Ja koska tämän elokuvan pääpaino on draamassa, on tämä yksi koskettavimmista elokuvista koskaan. Elokuva kuvaa erinomaisesti sen, kuinka joku yksi hetki voi muuttaa sun koko elämän ja kuinka siitä lähtee semmonen ikuinen rappeutuminen, joka vain jatkuu, kunnes sä kuolet. Ja Stephen Hawkingille annettiin diagnoosi, että tämä kuolee 2 vuoden päästä ja hän elää yhä. Sekä tarinalliselta kerronaltaan että visuaaliselta maailmaltaan tämä on yksi kauneimmista elokuvista koskaan. Theory of Everything on kirjaimellisesti elokuva miehestä, joka etsii kaiken teoriaa Stephen Hawkingista ja tämän suhteesta omaan vaimoonsa, Janeen. Elokuvaa katsoessa herää myös kysymys, miten Jane jaksoi tämän kaiken. Miten hän jaksoi keskeyttää oman uransa ja keskittyä vain omaan aviomiehensä sairauden vuoksi. Eddie Redmayne, joka näyttelee Stephen Hawkingia, tekee ehkä koko elokuvan historian yhden parhaimmista roolitöistä. Hän on juuri täydellinen valinta siihen rooliin. Felicity Jones, joka näyttelee tämän vaimoa, tekee myös parhaimman roolisuorituksensa. Ja vaikka jää tietenkin Edin varjoon, on erinomainen hän myöskin. Tämä on elokuva, jonka äärellä vaikuttuu, ja ainakin mulla tuli tippa linssiin. No niin, siinä olikin sitten nämä mun kuukauden suosikit. Ja tällä kertaa oli vuorossa todellakin vain 3 elokuvaa. Ja mä sanon, että nämä kaikki elokuvat oli todella tasaisia. Nämä saa suunnilleen samat arvosanat multa. Ja nyt se on moro. Ja James Hawking, mitä vittu?